Niin, terve vaan. Mun nimi on Joni Liikala ja mä toimin Helsingin nuorten miesten kristillisessä yhdistyksessä Helsingin NMKY:ssä etsivänä nuorisotyöntekijänä. Ja vastaan siellä tämmöisestä YCARE-palvelukokonaisuudesta, johon liittyy paljon nuorille suunnattuja palveluita, nimenomaan näille NEET-nuorille suunnattuja palveluita. Mun ilmeisesti on tarkoitus vähän kertoa. Täällä siis tässä työryhmässä, joka on tätä kehittämistyöryhmässä, niin on ollut meiltä Jenny Ferm. Ja Jenny tekee meillä myös etsivää nuorisotyötä, mutta etsivä nuorisotyö on aika semmoista hektistä ja kiireistä. Ja silloin, kun asiat loksahtaa paikalle ja saadaan sekä nuori että tuo tuetun asumiseen henkilö, että sosiaalityöntekijä, että etsivä työntekijä yhteen paikkaan, niin silloin täytyy ottaa se vastaan ja mennä tapaamiseen, jos näin hyvin käy, että neljän ihmisen aikataulut sattuu. Joten Jenny on nyt siis tapaamisessa siellä, ja mä olen teille kertomassa siitä, miten tuolla kentällä miten siellä oikein voidaan, miten ne nuoret voi. Kuinka monelle teille on tuttu etsivä nuorisotyö käsitteenä, tai tiedätte? No niin, hyvä. Sitten mun ei varmaan siitä tarvii sen kummemmin muuten kertoa, kun että ehkä semmonen, että se on joka paikkakunnalla pikkusen erilaista. Se mitä Helsingissä tehdään, niin on hyvinkin erilaista kuin se, mitä Ikaalisissa esimerkiksi etsivä nuorisotyöntekijä tekee. Helsingissä meillä on 25 henkilötyövuotta etsivä nuorisotyöresurssia, joista on jaettu vielä niin, että kaupunki on omassa viisaudessaan hieman ulkoistanut tätä palvelua ja sitä kautta saadaan kenttää rikkaammaksi. Meitä on 5 järjestötoimijaa Helsingissä, jotka tekee etsivää nuorisotyötä ja sitten on kaupungin omia etsiviä. Ja se on noin niin kuin 50-50, että puolet etsivistä on järjestöpuolelta ja puolet on sitten kaupungilta ja sitä kautta saadaan. Ehkä löydetään niitä nuoria sieltä vähän erilaisista ympäristöistä sitä kautta. Mä sain lukea tuossa tämän palvelukuvauksen tästä nuottivalmennuksesta ja totesin, että vau, onpas mahtavaa. Mä voisin laittaa kaikki mun asiakkaat suoraan sinne. Se, miten me oikeastaan, meille etsivään nuorisotyöhön ohjautuu siis joko ihan tämmöisen lain puitteissa tehtyjen ilmoitusten myötä nuoria, ja siitä löytyy ihan siitä, että me jalkaudutaan tuonne, tuolla on jalkautuvia työntekijöitä tuolla kentällä, jota kautta me löydetään niitä nuoria. Sen lisäksi omista kontakteista, omista piireistä meille soitellaan koko ajan, puhelimet soi tuolta ohjaamosta, siellä tehdään paljon yhteistyötä ohjaamon kanssa, psykiatrisen poliklinikan, päihdepoliklinikan, SOSSU soittelee, niin kuin ihan joka puolelta nuoria löytyy. Ja meidän jotenkin näkemys siitä, miten ne nuoret voi, niin ne voi aika huonosti tällä hetkellä. On niitä nuoria, jotka voi tosi hyvin, mutta sitten on aika iso porukka jo semmoisia nuoria, jotka voi niinku tosi huonosti. Ja se ehkä johtuu semmoisesta tavallaan niiden syrjäytymiseen johtavien tekijöiden kasaantumisesta. Syrjäytyminen lisää syrjäytymistä. Ja kun yksi asia menee huonosti, niin sen jälkeen se lumipallo lähtee pyörimään ja sitten alkaa mennä monia asioita. Se saattaa olla ihan tosi, tosikin pieni juttu, mikä siellä jossain vaiheessa on mennyt vähän vinoon. Se voi olla se, että et saanut sitä koulupaikkaa yläasteen 9-luokan jälkeen. Sitten siinä meni se 1 vuosi ja oho, sitten menikin 10 vuotta, kun piti vähän funtsia, että mitä tässä oikein tekisi. Ja jotenkin en mä saanut enää kiinni siitä tilanteesta. Ja semmoinen tavallaan, en mä tiedä sanoiko sitä henkiseksi velttoudeksi vai mikä, mutta semmoinen ihan se pieni sisu sieltä saattaa vaan puuttua, ettei saa enää itseensä niskasta kiinni ja nostettua ylös. Sinne sohvalle niin sanotusti tosi helppo jäädä makaamaan. Sitten semmoinen ehkä myös Anu Kretseli ja Sami Myllynen vaan tekemässä NEET-nuoren tämmöistä erikoisbarometritutkimuksessa, niin siinä tuli ilmi semmoinen, että nuoret ei luota meidän hyvinvointiyhteiskuntaan. Ne ei luota siihen, että täällä pärjää, tai ne ei luota siihen, että täällä pystyisi vaikuttamaan tai jotenkin tekemään. Ja se jotenkin näkyy myös aika vahvasti tuolla kentällä sitten näissä nuorissa. Ja silloin ollaan todettu monesti semmoinen ihan ensimmäinen steppi on jotenkin valmentaa sitä nuorta tai tukea sitä nuorta siihen, että se alkaisi luottamaan. Että ne nuoret alkaisi luottamaan tähän, että täällä on mahdollisuuksia ja täällä voi vaikuttaa siihen, mitä susta tulee. Ja sulla on mahdollisuus vaikuttaa itse siihen,
mitä susta voi tulla. Yksinäisyys, tosi iso juttu. Ei ole ystäviä. On paljon nuoria meillä etsivässä työssä, jotka toteaa, että hyvä esimerkki, mä vappuaattona näin yhden nuoren. Siinä päivällä pidettiin tämmöinen etsivän työn tapaaminen nuoren kanssa ja katsottiin, miten hänen asiat menee eteenpäin ja mitä pitäisi tehdä. Sitten mä kysyin, että no mitäs meinasit tämän jälkeen? En mä oikein varmaan. Meen kotiin. Onko sulla jotain kavereita kenen kanssa? Ei mulla ole. Nuori, kellä ei ole vappuaattona yhtään kaveria, kenen kanssa viettää aikaa. Se on aika tosi huolestuttavaa. Ja tämän yksinäisyyden lisäksi on sitten tämmöinen iso juttu on velkaantuminen. Nyt tuossa muutama kuukausi sitten tuli taas tuon, olikohan talous- ja velkaneuvonta, Takuusäätiön tutkimus, jossa oli, että nuorten velkamäärä on kasvanut aika huomattavasti viimeisen 10 vuoden aikana. On nuoria, jotka on aloittanut esimerkiksi yläasteen jälkeen ammattikoulun, ja nehän on siihen opintotuen hakenut. Sitten ne on dropannut sen koulun siinä, kun se on elokuussa alkanut, niin lokakuussa todennut, että ei ole mun juttu. Sitten ne unohti kuitenkin irtisanoa ja katkaista sen opintotuen. Ja sitten se opintotuki pyörii, se tulee ja nuori on onnellinen, että onpa kiva, kun on rahaa tilillä. No niin, nyt on kaikki asiat sinänsä hyvin. Se ei ymmärrä ilmoittautua työttömäksi, koska no, jos sä oot vaikka 17-vuotias, niin et sä nyt ajattelee, että sä oot jotenkin työtön. Ehkä tiedä sitä juttua. No sitten sulla on ne 1,5 vuoden opintotuet siellä juossu. Tullut tilille, sä oot käyttänyt ne, ja sitten tulee Kelalta ilmoitus 1,5 vuoden päästä, että ne opintotuet peritään takaisin. Ja mille sitten maksat ne? On esimerkiksi tämmöinen, mikä sitten taas lumipalloefektinä, kun sulla on vähän tulee tommosia, niin sitten sä otat jonkun pikavipin, ja sitten sä huomaat, että tämähän on helppoa, kyllähän tuota rahaa tässä maailmassa riittää, mutta ei ehkä ihan ymmärretä sitä, että se pitää joskus maksaa myös takaisin. On tuommoisia 22-vuotiaita nuoria, joilla on jo 55 tonnia lainaa ja velkaa ja ulosottoja ja kaikkea. Että ne on semmoisia summia, että siitä on jo vähän, siinä saa jo vähän niin kuin itteensäkin tsempata, että pystyy tsemppaamaan sitä nuorta. Että kyllä tästä, että ihan pikkuhiljaa. Sitten se, mikä on yksi semmoinen, mikä näkyy jotenkin tämmöisenä syrjäyttäviä tekijöinä tai mitä tuolla kentällä kuulee ja näkee, niin meidän yhteiskunta osaltaan jo syrjäyttää näitä nuoria. Sanotaan, että nuori, sillä on asiat aika huonosti. Sen pitäisi, silloin sosiaalityöntekijän kanssa sovittu tapaaminen, se on tänään kello 13, ja sitten se nuori on sen verran huonossa kunnossa, että se ei vaan pääse esimerkiksi ylös sängystä. Se ei uskalla lähteä vaikka omasta himastaan ulos. Se ei vaan, vaikka se ehkä alakerran Alepa on, niin sieltä se saa kahvimaitoa haettua, mutta se on niin kuin kaukaisin paikka, mihin se pystyy menemään. Ja sitten kun se ei mene sinne sosiaalityöntekijän tapaamiseen, niin parhaimmillaan se sossu sitten kirjoittaa sinne omaan tietokantaansa, että ei tullut tapaamiseen, ei tarvetta palvelulle. Ja sitten se onkin sieltä sitten syrjäytetty kivasti, tai se ei mene, sillä on psykiatrisen sairaanhoitajan kanssa sovittu kartoitustapaaminen, ja se ei pääse sinnekään. Ja sitten sielläkin kirjataan, että ei tällä mitään mielenterveysongelmia ole, ei sillä ole tarvetta palveluun, kun ei se saapunut paikalle. Ja näiden nuorten saaminen takaisin sinne palveluihin, sinne meidän yhteiskunnan julkisiin palveluihin, niin se on tosi haastavaa. Mut olen ymmärtänyt, että te olette tässä nyt tulemaan tekemään tätä toimintaa ja siinä haastetta riittää, mutta se ehkä semmoinen, mikä sitten, että mitä jotenkin on nähty, niin ne nuoret ei oikein, kun ne ei luota itseensä eikä oikein yhteiskuntaa ja niillä on aika, niin monet asiat voi olla niin huonosti ja jotenkin jäänyt hoitamatta, että ihan ne pienimmätkin onnistumiset kannattaa tehdä silleen niin kuin ylinäkyväksi, että se nuori menee sitten sen valmennustapaamisen jälkeen, niin se voi mennä kotiin ja vessan peilin eteen ja sitten ripustaa sen mitalin kaula ja taputtaa itteensä, että jes. Et ihan pienetkin asiat, niin
Ne tekee semmoisen niin ylinäkyväksi sille nuorelle, että siihen oikeasti ymmärtää, että tässä mennään eteenpäin. Se, mikä on kentällä ehkä myös semmoinen haaste, niin etsivään nuorisotyöhön jotenkin mielellään lakastaan niin kuin vähän nuoria. Tavallaan sitä vastuuta halutaan siirtää. Esimerkiksi jälkihuollosta soitetaan, että voisitteko te ottaa tämän nuoren, kun me ollaan täällä jotenkin niin vanhoja, että me ei oikein ymmärretä, mitä sen nuoren kanssa pitäisi tehdä. Ja sitten on vähän sille, että joo. Et meillä on aika iso määrä jo nyt kyllä tekijöitä, jotka tavallaan on vastuussa nuoresta ja sen asioiden hoitamisesta, mutta se pitäisi pystyy pitämään se vastuu ja jotenkin, että kellä loppukädessä sitten on vastuu. Totta kai niin kuin nuorella itsellä on omasta elämästään vastuu, mutta jos ajatellaan, että sä droppaat ammattikoulun, eli putoat sieltä, lopetat sen kesken, sen jälkeen sulle ehdotetaan jotain Valmaa, no se kestää ehkä sen valmentava ammattikoulutus, se kestää ehkä sen vähän reilu puoli vuotta. Ja sen jälkeen sut mahdollisesti laitetaan jonnekin työkokeiluun. Se kestää taas puoli vuotta. Tai ehkä siinä välissä kuntouttavaa työtoimintaa. Ja sen työkokeilun jälkeen ehkä joku palkkatukihomma. Ja sitten jos sitä työpaikkaa tai koulupaikkaa ei löydy, niin sitten takaisin jonnekin työkokeiluun. Ne on semmoisia puolen vuoden syklejä, jossa sillä nuorella on joka kerta mahdollisuus tippua, kun kukaan ei ota siitä semmoista niin kuin kokonaisvaltaista koppia sen nuoren asiasta. Se joutuu aina puolen vuoden välein selittää sen koko storinsa ja kaikki ne verkostot, mitä sillä on, mitä sen pitäisi ymmärtää, mitä mikäkin tekee, niin sen pitäisi pystyä ne kertomaan ja selittämään aina seuraavalle taholle, kun se palvelu vaihtuu. Ja tähän jotenkin toivottaisiin semmoista, että olisi niitä henkilöitä, jotka vois katsoa sen nuoren kanssa sitä tilannetta vaikka parikin vuotta. Että se sama henkilö olisi siinä vieressä. Se on aika turhauttavaa monille nuorille. Jotkut on jopa sanonut, että voi kun mä olisin tajunnut, niin mä olisin joskus kirjoittanut itsestäni sen käsikirjan ja manuaalin, että tää on mun elämä, kun sen sama asia joutuu monta kertaa aina selittämään. Sitten ehkä semmoisia jotain pointteja, mitä niin kuin etsivässä työssä toivottaisi tästä nuottivalmennuksesta ja siitä yhteistyöstä, mitä etsivän nuorisotyön ja palveluntuottajien kanssa päästään ja saadaan alkaa tekemään, niin semmoinen tavallaan se yhteistyö ja se verkoston rakentaminen, niin kuten sanoin, niin monilla nuorilla kyllä niitä kontakteja jo on ja niitä yhteistyötahoja on. Mutta se, että mikä taho sitten on aina se, joka tavallaan kokoo tai kuka sitten on vastuussa siitä, että onko se sitten nuottivalmennus sen nuottivalmennuksen aikana, joka on sitten vastuussa siitä nuoresta. Ja siellä palvelukuvauksessa puhutaan paljon siitä nimenomaan yhteistyössä siinä verkostossa ja sen verkoston kasaamisessa ja tämmöisessä. Etsivänä nuorisotyönä ollaan tosi mielellään mukana siinä ja osaltamme pystytään sitten sen nuoren tilannetta myös selvittämään. Se suurin juttu, mitä tässä nuottivalmennuksessa toivotaan, on ne, että sille nuorelle, että se menisi eteenpäin. Että se nuottivalmennuksesta ja siitä tästä kokonaisuudesta, niin että se nuori ei sitten palaudu sinne etsivään nuorisotyöhön sieltä nuottivalmennuksesta. Siellä palvelukuvauksessa sanotaan, että se on sen valmentajan vastuulla olisi ne jatkopolkujen saaminen ja se nuoren eteenpäin lähettäminen ja vieminen. Ja loppukädessähän siellä oli, että Kela on vastuussa siitä. Ja tämä on meidän mielestä tosi hieno juttu. Mutta toivon tosiaan, että ne jatkopolut on sitten ja jotenkin semmoinen, sitä en itse asiassa tiedä, mutta oliko tässä joku seuranta esimerkiksi, että miten se nuori voi esimerkiksi 2 vuoden jälkeen valmennuksesta tai jotain, mikä sitten tuottaisi sitä arviointia, seurantatietoa. Ja sitten semmoinen, mitä
toivottaisiin tosi paljon, mikä ehkä joskus herkästi kiireessä ja kaikessa ja unohtuu, niin se, että se nuori on, ja nuoret on, ne on aika herkäs semmoisessa tilassa ja ne on tottunut ehkä siihen elämän tyyliin ja tapaan, mikä niillä nyt sitten on päällä just sillä hetkellä, kun esimerkiksi me etsivässä tavoitetaan nuori. Ja sitten kun me lähdetään tavallaan tökkimään sitä nuoren elämää ja tönimään sitä nuorta eteenpäin ja viemään sinne palveluihin, jotka sille nuorelle on tarpeen mukaisia ja tavoitteen mukaisia, niin se nuoren elämä saattaa muuttua aika radikaalistikin. Ja siinä tukeminen, mukana pysyminen, ajan antaminen sille nuorelle on erittäin tärkeää. Ja ehkä myös se, että tämmöisiä tilanteita esimerkiksi on, että nuori ei ole ilmoittautunut työttömäksi työnhakijaksi ja sille tulee vaikka kunnalta toimeentulotuki. Ja sitten se tajutaankin, että se nuoren pitäisi kuitenkin ilmoittautua työttömäksi työnhakijaksi, sitten se ilmoittautuu, sitten se on periaatteessa sen työttömyysturvan asiakas tai niin kuin etuuden piirissä, jolloin siltä tippuu se toimeentulotuki. Ja sitten sille nuorelle saattaa tulla semmoinen parin kuukauden rahaton kausi. Ja näissä sitten toisaalta sit yrittää sitten selittää, että joo, että tämä on kyllä hyvä juttu, että tässä mennään eteenpäin. Että sulla nyt ei ole rahaa parin kuukauteen, mutta kyllä tämä on niinku tosi... Et tavallaan se, että pystyttäisiin aidosti ottaa selvää, miten ne toimenpiteet, mihin me nuoria ohjataan, miten ne oikeasti vaikuttaa sen nuoren elämään ja selittämään se tosi selkeästi sille nuorelle, että mikä vaikutus tällä asialla on. Jos sä nyt meet tohon kuntoutukseen, niin poistaako se jotain muita mahdollisuuksia? Jos sä meet nyt työttömäksi työnhakijaksi ilmoittautumaan, niin sulla on silloin velvollisuus oikeasti tehdä se työllisyyssuunnitelma, ja sulla on velvollisuus tehdä tämä ja mennä tohon tapaamiseen ja niin poispäin, ettei ne tuet ei esimerkiksi katkea. Ja näiden asioiden tosi ihan piirtäminen nuorelle paperille niin on meidän näkemyksen mukaan ainakin tosi, tosi hyödyllistä ja sille nuorelle selkiyttää sitä omaa tilannettaan hyvin. Olisiko teille jotain kysyttävää tästä niin kuin nuorten tilanteesta kentältä, miten me se tuolla etsivässä nuorisotyössä nähdään? Onko jotain, mitä haluatte kuulla? Hiljastaan. Joo, kiitos. Tuossa toi toimeentuloasia, minkä otit juuri esille, että millä etuudella nuori on, niin se on kyllä sellainen asia, mihin mekin ollaan. Vaikka ollaan ihan Kelassa itsekin töissä, niin tämän projektin tiimoilta kyllä niin kuin, se on tullut meitä vastaan monessa kohtaa. Et esimerkiksi jos ajatellaan sitä, että nuori on kuntouttavassa työtoiminnassa, ja mikä voi joskus tarkoittaa sitä, että hän on siellä muutaman tunnin viikossa. Ja me sitten ajatellaan, että no kyllähän meidän mielestä nyt voisi lähteä sitä ammatillista kuntoutusselvitystä tai nuottivalmennusta järjestämään, että en mä nyt näe, että se nuori olisi varsinaisesti työssä tai opiskelemassa tai jossain aktiivitoimenpiteessä. Mutta sitten kun me lähdetäänkin miettimään sitä, että no hetkinen, että mitä se nuori sitten sinne työtön lappuun kirjoittaa. Ensinnäkin tämmöinen kysymys tuli meille ja sitten me tietysti ajateltiin, että no nuorenko se nyt pitäisi tietää, että mitä hän sinne lappuun kirjoittaa. Ja sitten se, että miten sitten taas kunta katsoo, että pistääkö he sitten sen kuntouttavan työtoiminnan tavallaan niin kuin katkolle sen esimerkiksi sen meidän kuntoutuksen ajalle. Ja sitten ollaan jo siinä tilanteessa, että työttömyysturva ei olekaan oikeutta, mistä se nuori sen rahan saa. Et me on törmätty näihin niin kuin ihan konkreettisesti näihin tilanteisiin. Ja tämä on niin kuin yksi asia, mitä me on siellä lainvalmistelussa nyt pidetty esillä vahvasti, että oikeasti pitää miettiä se, että esimerkiksi tämä nuottivalmennus ei tällaisenaan, sehän ei oikeuta kuntoutusrahaan. Eli kuntoutusrahalaissa on nyt tänä päivänä se, että täytyy olla 4 tuntia matkoineen sen kuntoutuspäivän, että voi saada kuntoutusrahan, jolloin tämä nuottivalmennus ei siihen oikeuta. Eli te voitte nuorille sanoa, että he voi jatkaa sillä etuudella, millä he on. Mutta tietysti meidän toive olisi se, että tämä olisi jotenkin kannustavaa taloudellisestikin näille nuorille, että se on, että mä en nyt sitten tiedä, miten tämä sitten siinä lainsäädännössä otetaan jatkossa huomioon, mutta me on kyllä vahvasti niin kuin esitetty sitä toivetta, että,
että jos nuori lähtee niin kuin kuntoutukseen, niin että siitä olisi joku porkkana myös sitten. Että. Mutta tiedämme myöskin sen, että hyvin haastavaa on sitten se, että jos etuudelta toiselle täytyy niin kuin. Mutta tämä on ollut meillä kyllä esillä tämä asia. Joo, kysymys. Joo, tai oikeastaan mä haluaisin kommentoida, että sä sanoit, tai hyvin kuvasit sitä tilannetta, että tulee jolta ohjautuu teille, ja sitten ollaan vähän silleen, että ota sää tästä koppia, niin kuin, että on ollut Elinan ja Johannankin puheenvuorossa sitä tavallaan, että se yhteistyö olisi semmoista tiivistä ja jatkuvaa ja näin, mutta että kyllä se tilanne on, aika monesti on se, että se, joka tavallaan ohjaa sitä nuorta eteenpäin, niin ikään kuin haluaa karistaa yleensä, niin kuin taloudellista syistä, siis että rahoitus loppuu sen nuoren palvelulle tai jostain muusta syystä, että halutaan ikään kuin eteenpäin, haluaa irrottaa sen otteen jo siitä nuoresta. Ja silloin tavallaan niin tämä nuottivalmennuksen, mun mielestä se on hirveän hyvä tavoite, että olisi sellainen, niin kuin sellainen sillanrakentaja, eikä vaan yksi palikka putkessa. Mutta että se on aika haastava, tämän yhteistyön rakentaminen tulee olemaan aika niin kuin iso juttu kuitenkin. Kyllä. Mitä sä oot, Joni, mieltä tästä? Olen ihan samaa mieltä ja se avainasemassa onkin oikeastaan kaikessa tässä, kun niitä nuorelle, niitä sen nuoren, sitä tilannetta selvitetään ja koitetaan niitä palveluita saada aikaan sille nuorelle niin, että sitä nuorta viesi eteenpäin, niin se yhteistyö on se avainasemassa kaikkeen. Ja niin kuin totesin tuossa heti alussa, että sen vuoksi, miksi Jenny Ferm ei nyt pidä tässä tätä puhetta, on se, että hän on nimenomaan saanut sen yhden yhteistyötapaamisen aikaa. Ja ne on välillä tosi haastavia aikataulut. Kaikilla on kauheasti asiakkaita ja kaikilla on jatkuva kiire ja kalenterit on täynnä. Ja sitten pitäisi jostain vielä saada sitä aikaa siihen, että saisi järjestettyä niitä yhteisiä tapaamisia. Se on haastavaa, mutta se on erittäin palkitsevaa kyllä. Ehkä tähän lopuksi vielä haluan sanoa semmoisen kannustuksen. Pääsääntöisesti nuoret aina jättää vähän jotain kertomatta. Ne haluaa antaa paremman kuvan itsestään ehkä, kun heidän tilanne on. Ja semmoinen tosi tarkka, niin sanotusti hereillä olo nuorten tapaamisissa on ihan tosi tärkeää. Isotkin, hyvinkin isot nuoren, esimerkiksi niitä esteitä, kun ajatellaan, mitkä estää sitä nuorta pääsemästä eteenpäin, niin ne esteet saattaa tulla esiin jossain tosi vaatimattomassa sivulauseessa. Ja jos sä et silloin tartu siihen, niin se saattaa jäädä se, ja se nuori ei koskaan enää ota sitä asiaa puheeksi. Nuottivalmennuksen idea 20 tapaamiskertaa etsivässä työssä, sitä ei ole määritetty, mikä on etsivän nuorisotyön tavallaan sen kesto, mutta kuitenkin joka tapauksessa tosi lyhyessä ajassa meidän tulisi saada sen. Jos ajattelet, että sun pitäisi purkaa sun koko elämä jollekin täysin tuntemattomalle ihmiselle, jota sä et ole koskaan aikaisemmin nähnyt, niin 20 tapaamiskertaa siihenkin on aika lyhyt. Mutta tässä onneksi ollaan tosi hyvien asioiden ääressä ja te olette ammattilaisia ja kaikki nuottivalmentajat, jotka siellä kentällä on, jotka tulee näitä nuoria tapaamaan, on varmasti tosi osaavia ammattilaisia ja se nuoren kohtaaminen on siinä se ja sen ajan antaminen nuorelle ja se nuoren arvostus on tässä tosi tärkeässä asemassa. Kiitos tästä, että sain tulla teille kentän ja nuorten terveisiä tuomaan ja mukavaa kesän jatkoa kaikille. Kiitos paljon. Mä haluan tuohon Joniin, ennen kuin päästän Sarin tutkimuksesta kertomaan, niin vielä sen verran tuohon Jonille kommentoida, että me tiedetään, että tämä 20 käyntikertaa sinänsä ei ole kauhean paljon. Ja se on mahdollista myöntää nuorelle sitten uudestaankin, jos tilanne sellainen on. Ja ajatuksena tässä oikeastaan on myöskin niin kuin jotenkin se, että ei ole tarkoituskaan, että lähdette penkomaan sen nuoren koko elämän historian. Tietysti teidän täytyy tietyt asiat sieltä niin kuin tietää. Ja ajatus olisi myöskin se, että kun me nyt sitä toimintakykysuositusta tehdään, niin että sieltä tulisi jo niin kuin teille sitä tietynlaista pohjaa siihen työskentelyyn. Jo tietynlaista arvioa. Ja meillä Kelassa myöskin niin kuin ajatellaan niin, että me luotetaan niihin kentällä nuorten kanssa työskenteleviä arvioon siitä toimintakyvyn heikentymisestä ja siitä, että nuori ammatillisesta kuntoutuksesta hyötyy. Eli myöskin se, että ei ole niin kuin välttämättä tarkoituksenmukaistakaan lähteä teidän niin kuin kauhean niin kuin mittavasti sitä elämähistoriaa ja kaikkea niin kuin penkomaankaan.
vaan enemmän lähdetään niin kuin penkomaan niitä taitoja, vahvuuksia, osaamista, herätteleen sitä niin kuin jotenkin uskoa siihen, mitä Jonikin toi tuossa esille, että kyllä sä ihan oikeasti pystyt omaan elämään vaikuttamaan. Ja koska valtaosalla kuitenkin, ainakin mitä me nyt ollaan tässä tämän projektin aikana kuultu nuoria ja nuorten kanssa työskenteleviä ja juurikin se me säätiönkin, mikä oli tämä 100 nuorta kehittäjää, josta Elina mainitsi, niin kyllähän näistä nuorista kuitenkin aika iso osa toivoo sitä muutosta. Että ei siellä varmaan ihan hirveän paljon ole niitä nuoria, jotka haluaa, että kaikki jatkuu ennallaan. On niitäkin toki, mutta se, että sitten vaan jotenkin niin kuin luoda uskoa siihen, että se muutos on mahdollinen ja pienin askelin lähtee sitä niin kuin viemään eteenpäin. Hyvä. Joo, siellä olisi, jos me yksi kommentti otetaan tähän. Auni Päiri Simpson koulutuspalveluista. Ei kommentti, vaan kysymys. Eli voiko nuori itse esittää toiveen palveluntarjoajasta? Tässä on taustalla sellainen, että mulla on yhdessä 2 kuukauden palvelussa nuori, jonka kanssa mä oon tehnyt ihan valtavan työn sen luottamuksen rakentamiseksi. Ja hän olisi just kun tehty tähän palveluun, mutta nyt palvelu loppuu ja jonnekin pitäisi ohjata. Joo, meillä on kuntoutuspalveluissa asiakas saa valita palveluntuottajan, eli nuori saa valita. Me tuetaan toki nuorta siinä valinnan tekemisessä ja varmaan lähettävät tahotkin tukee nuorta sen valinnan tekemisestä, mutta kyllä silloin pääsääntöisesti on niin, että kun nämä on kilpailutettu, niin kuin varsin hyvin tiedätte, niin vakuutuspiireittäin ja sitten te olette ilmoittanut, että missä maakunnissa toteutatte, niin sen vakuutuspiirin tai oikeastaan sen maakunnan alueelta, missä nuori on, niin sieltä voisi valita sitten sen palveluntuottajan, mutta kyllä voi nuori itse